kaikki uudella videolla. Tänään me ollaan piilohippaa. Moi, mä oon Sofia ja me ollaan sit etsijöitä. Joo, ja mä oon Adela. Eli me ollaan etsijöitä ja me tehdään nyt ratsut ja sit me varustetaan ne ja teillä on se aika mennä piiloon. Ja mä otan ratsuksi nipsun. Ja mä otan mun hepaksi fannin. Ja nyt me laitetaan meidän hepat valmiiksi. Ja sitten teillä on se aika mennä piiloon, kunnes me ollaan saatu meidän hepat valmiiksi. Eli moi, mä oon Isabel ja mä lähdin vähän etuajassa. Ja silleen, mut kukaan ei tule löytää mua, koska mulla on niin hyvä piilo. Ja moikkuu! Joo, eli täällä on mun piilo, eli mä oon tallin katolla. Nyt laittaa muuten satulat. Joo, eli mulla on tosi hyvä piilo ja mä näytän sen kohta teille. Eli mä oon puussa ja tää on nyt mun piilo. Mulle on tosi hyvä piilo täällä puussa, koska mä oon valkoinen. Mä löysin ihan superhyvän piilon ja tässä on nyt tää mun piilo. Joo, eli täällä on mun piilopaikka. Ja tää on vähän niinku joku tällainen puska, mut mä oon täällä piilossa. Okei, mä löysin tällaisen synkää piiloa ja tää on tosi hyvä, koska mä oon Sofi vähän tällaisen synkkää, kun mä oon tällainen mustavalkoinen. Ja tää on tosi hyvä piilo, mä tuun niin voittaa. Joo, eli mä oon piilossa, mullassa ja tää on mun piilopaikka. Ihme, kun tänään on pesupäivä! Okei, tää on mun piilo ja mä oon niinku jossakin puun takana, mutta täällä on aika paljon murkkua, niin toivottavasti mut löydetään helposti, koska mä en halua murkkua sellaista. Ja silleen. Mä en löytänyt mitään muuta. Tullaan! Huutaa. Okei, nyt hiljaa. Ihan kun mä olisin kuullut jotain huutoa tuolta tallin takaa. Ai oikeesti? No joo, mennään kattoo. Joo, mennään kattoo. Oh my god, siis ihan kun mä edes... Nonni. Kiinni. Voi pimpula! No, mä olin nyt eka. Mä sait ruusuja ja se oli siellä tallin takana. Ai oli, sehän oli siellä sit. Noniin, sehän on sit eka löydetty. Joo, mennään etsiä nyt muita heppoja tai niitä. Oikeesti? Joo, meillä on aika, mikä meidän pitäisi löytää nämä kaikki hepat. Mulle ei kerrottu. Ja siis meidän aika on 20 minuuttia. Mitä? No joo, nyt mennään äkkiä etsiä. Joo, mä menen etsiä tänne. Joo, me menettiin tänne toiseen suuntaan. Tää on tosi hyvä pilo. Voi vit... Fanni, kuulit säkin ton? Mennään puolelle, koska se taisi olla sieltä. Ei täällä kyllä näy ketään. Okei, mä menen nyt ihan varmaksi kattoo. Okei, onks toi täplän pää? Apu, mun pitää lähteä. Hei, tuu äkkiä takaisin! Oi vi... Jihaa! Tää on mun uusi piilo. Mulla on kylmä ja nälkää. Tästä tulee sitten osa 2, mutta tänään on sitten pesupäivä. Me ei voida nyt enää kuvata tätä, mutta me tehdään tätä sitten uudestaan. Moikka!